No, mikä on tän äijän lore? Killermot. Niin, tää on Killer Crokin velipoika. Ei siis näytä vittu yöperhoselle. Niin sen miestä näyttää. Batman-like equi... Aha. Tää on köyhämmien Batmani. Niin, mut kato sen toisen glide suit antaa, että se voi hiljaa liitä. Voi, mäkin sanon Batman-liitopuvun. Ei pidä mitään. Niin, tossa sanottiin erikseen, että se voi hiljaa. Kato, sieltä se tuli räkäisen naurun kanssa. Tää ei. Kato, kuuletko kun hiljaa tää lentää tossa? En kuulu ollenkaan. Jäätävä läpäätys vaan. Ha. Batmanin kolaroi tohon netirikki. Pitää itse korjata ne. Ei tarvii vie korjaamaan. Mikä mies tää? Se on niin siviili. No vittu, turpa. No siinä se on. Se on aika surullisen näköinen yritys vaan liinan. Ei se liian, se lentää. Mä kyllä haluun pelata tolla. Näytän niin. Toi on muus lemppari. Joo. Mun lemppari on arvo. Ei mulla kyllä tässä vaiheessa mitään lempparia kyllä oo ollutkaan, kun mä en oo mikään 3-vuotias. Mun lemppari se arvuuttaa, se on mun top 3 lemppari videopeli viholliset. Eikö siinä Lego arvuuttaa? Voi vittu, löin vaan. No, mä unohin ne monimutkaiset kontrollit. No. Vittu, mitä mä? Missä mä oon? Ei hätää. Pätsi ajaa ja siitä tuplahypylle. Oho, kova jätkä. Mitä vittu? Mä sulin se aidan läpi. Tää on vanha peli. Vittu, mä näin, että sieltä tuli jotain punaista, niin mä olin samaan tien, että vittu imuri. Sieltä tulee ralliauto. Niin tulee. Tämmöisellä mäkin aina kurvailen S-Marketti ja takaisin. Kurvallinen pasku yli. Ai niin. Vittu, siihen se vaan juoksi. No nyt se auto meni. Pasku. Mä murhasin sen, joka murhas mun auto. Mä otan sun auto. Ota vaan. No ne nyt parkkeera siihen. Niin, ne nyt ihan lähtee. Mä demonstroin, miten ajetaan tasku. Tasku? Noin. Noin, nyt mäkin osaan. Näinkö tää rakentaa jotain? Ah, toinen auto. Nyt me voidaan oikeesti ajaa tasku. Emme voi ajaa muija ton auton väliin tasku. Noin, hyvä on. Nyt sä pääset ajokokeen läpi. Ajokortti? No. Ei mulla kyllä ollut inississä taskua, mutta... Kyllä mä driftaa. Mä poltan sitä kumia niin sanotusti. Niin, meidät niin sanotusti loirossa. Voi... Kauhean väkivalta ne on. Noin. Tarvan kun robinit tulee hyppii silmille. No. Voi vittu, tapaa sitten. Yksi työnti. Nyt lyöt. Noin. Mä ootan. Noi ei, nonne. Oot sä vähän huono. Ei kun lähti karnu. No, vittu hullu kombatti. Pitäisikö tuo paska ei toiminut, mä menin vaan vittu lyömään jotain. Vittu Lego-pelit vittu. Vanha kunno. Ja mikä Lego-peli me muuten pelataan seuraavaksi? Jaa. Pitää ruveta jo nyt. Olisiko se Karibia? No ei elvetä. Ei, oota, mä mun varmaan pitää mennä sinne, kun se on toi mä puku. Mä menen kyyti. Mennään molemmat. On se nyt kumma. Mä koatte, että mä pääsen vihdoin. Kyllä se on varmaan se Indiana Jonesi tai...
Indiana Jones. En mä tiedä, mä en oo niin Star Warsia ikinä niin, no pelannut. Joo, nekin voi olla. Ne on vaan, kun ne ei oikein, mä oon kattonut, ne ei oo ikinä alennuksessa silloin, kun kaikki muut pelit on. En mä kyllä juttu. Mun yksi kaveri osti ne kaikki joskus jollain 5 €. Niitä kun ei niitä tarvii ostaa, kun se yksi, kun siinä on ne kaikki. Ai siis häh? Niitä kun Star Warsissa on vaan se, niin kuin, missä on ne kaikki, missä ne käydään läpi ne kaikki 6 elokuvaa. Ei, mutta siinä oli mun mielestä niitä jotain uusia. No ei me niitä pelata, kun mä pelaan niitä pienen. Aa. En pitääks sä vielä paskoja? En mä pelannut niitä vanhoja kai. No mutta ei silloin mitään. Aa. Mites toi Harry Potter? Niin no sä ne ostat. No mä oon pelannut ne pienenä, mä en jaksa. Mä en oo niitä pelannut pienenä. Mä oon pelannut vissiin ne ekat 2. Mikä helveti tämä? Tai halutaanko me autenttinen pleikkarielämys? Mä tuun auton kanssa sinne. Mä ajan 4 tuntia sinne pelaamaan Batmania puoleen, kun mitä? Mä... Oisko mitä? Mä ajan sinne 4 tuntia pleikkarin kanssa. Me pelataan 1,5 tuntia Harry Potteria ja mä ajan takaisin kotiin. Ai jää. Viemäriin. Siis... Joo. Mä en mene pois viemäristä. Siis mikä ei kun niin vittu, tää autohan tässä pitää räjäyttää. Tää ei ollu sain koko metallinen, niin mä heti tajun. No mitä? Mitä muita Lego-pelejä se on? Meillähän se Ninjago mun lemmillä. Sitä ei kyllä pelata ikinä. Mä en pelannu sitä pienenne, niin ei se hyvä. En mä oikein muista enää mitään, mutta se on se Silloin kun se tuli, niin me ei se enää oltu pieniä. Niin, mä en pelannu. Hei, mutta täällä on vähän tätä imurointihommia taitaa olla. Vittu, mä koko ajan laitan ne pommeja. Mitä niitä? Niitä on se Potteri, sit on se Jonesi, Star Wars, tämä, Karibia. Kyllä niitä mun mielestä oli vielä joku toinen. Ei mulle ei tuu mitään mieleen. Oh, niin on niitä... Niistä Marveli-hommista niin, onkaan. Niin, niitä on ihan vitusta. Mä en oo niitä pelannut pienenä, niin niitä laskenut. Siis... Pitää varmaan käy kaivaa ne kaikki mun vanhat Lego-pelit tuolta. Ja mun mielestä Lord of the Rings. Ei niin on jo. Mulla on DSL vissi. Niin DSL? Joo, ei oo hirveen myöken tullut pelattua. Taas on ihan mahdoton puste. Ei se kuulemma. En mä tiedä, en mä oikein ikinä välittänyt Lord of the Ringsista. Niin en mäkään. Et varmaan sinäkään. Oon mä ne kaikki tyylin kattonut. Niin mutta... mä en muista niistä yhtään mitään. En mäkään niitä. No, niin se on se Gandalf. Kuin... Vai eikö oliko se siinä Harry Potterissa? Ei Gandalfi, oliko Hagrid oli Harry Potter? Ei, mut siinä, eikö siinä on se sellainen vanha mies siinä Harry Potterissa. Niin se on Dumbledore. Tuse! No, niin se on sitten... Joo. No, jos me en mä tiedä, kumpi. Vetääks me Jonesi vai Potteri? Ouch. Vai Star Wars? Kattoo nyt! Niin onhan meillä tässä vielä se... Villain missio, niin... Pitää ottaa, niin tulee alennukseen taas ostan. Niin totta. Ne saa kyllä varmaan jostain vitun G2-asta aina jollain eurolla. Kauhiat. Tää on aika vaikea kohta. Ei se mitään, kyllä Batmanin roikkuu täällä mä odottamassa. Mä veikkaan, mun tarvii tulla sinne. No mä veikkaan, että sä saat joku imuripuvun täältä vähintään. Tää ei siis, niin en mä tietysti tiedä tarvitaanko me imuripuku, eikö vaan nää pitää boksaa. Tuo kuuluuko, että äijät mättää vaan. Ei mut kato, kun me ollaan tää pelattu läpi, niin me ostetaan alennusta, ostetaan tää kakkona. Osta keskenään. Sitten kun se on läpi, niin me ostetaan tää kolmonen. Joo, kyllä mä sanoisin, että tää on kyllä just sellainen, vaan teki pelkästään rahan takia niitä kakkosen ja kolmosen. Ne ei oo varmaan mitään kovin hulluja. Tää on niin hittipeli. Siis on ne varmaan parempia kuin ei, tää. Ei, tää on hyvä, kun mä pahin tätä pienen. Niin, se peli toimii. Oho, siellä muuten hohtaa joku. Mä veikkaan, että se tuli se autopuku. Tuolta taisi olla sellainen vitu... Kauhia. Saa vittu, kun tälle ei voi rakentaa, kun tää mätkää tuota saatanan pommi. No miten sä et sitten vaan rakenna? No kyllä jonkun pitää rakentaa. Mä en rakentaa. Autopuku.
Tuleekohan tästä taas semmonen kilpikon? Pystyt oli sä... aika söpöä. Onko meille sitä mitään, mitä sä ajat sinne? Ei. Mä sanon, et saatana imuripaska. Pystyyköhän? Mä äsken rakensin sen. Ei. Eikö niin tuolla? Siinä. Ei mun, mä veikkaan, että mun pitäis ajaa jotain. Pystyt sä niinku? Ei, mun mielestä tuossa ei muuten ois sitä, jos sä et pystys. Mitä? Mahdotonko? Ei vai, pitääkö tässä nyt? Täällä, käy noni kaumet siihen seisu. Tää on sellanen vaikeet puusta. Joka niin pitää mennä samaan aikaan. Minun maat. No vittuun. Hullut pailut. Nyt sieltä tulee jotain ajetta. Mit? Nää vanhat pelit. Kato hullu robotti. Tolla pääset. Missä lyömää sillä tai jotain. Pali liike. Joo, me ei ole vaan lyömään seinäni. Se oli kyllä hyvä. Harmi, että robotti ei päässyt mukaan. No täältä saa... Onko imuripuvu aika? Mä laitan taas pommin vai? Kyllä mä veikkaan, että se on. Nyt mä rakennan. Harmi. En mä nyt tii. Mä menen viemäri. Miten tästä pääsee noin? Tai mitä jos ei vaan pelaa tänään mitään Lego-pelejä tämän jälkeen? Miksi? Nää on se Lego-peli eläkkeen. Nämähän on parhaita. Nää on vaikeita. Mä en oikein lämpe tälle Robinin gameplaylle. Niin, mutta niissä muissa peleissä on varmaan vaikka mitä. Voit olla siinä Potterissa toi Ron Weasley. Se. Onko siinä niin hahmollis mitään eroa? No ei mä oon niillä nyt varmaan, että mitä taikoja ne osaa. Kyllähän siinä siis on siinä... Mun mielestä jotkut pystyy muuttuu elukoiksi. Oho. Siinä oli kun äijä, joka pystyy muuttuu rotaaksi. Sen verran mä en muista. Se oliko tänne? Ja on sillä Harry Potterissa siinä elokuvissa, että se osaa tehdä jotain eksklusiive gamer-taikoja. Oho. Että kun se on kato päähahmo, niin se niin, saa totta kai, hyviä pitää taikoja. Niin muutos on ihan pelkkää paska. Milloinkohan Hugo tulee Steam? Nää on näitä. Elämän kysymyksiä. Milloinkohan Hugo Pleikka kakkoselle tulee Steam? Ei oo Pleikka ykköselle, anteeksi. No on se kyllä varmaan kakkosellekin. On niitä varmaan muitakin kakkoselle. Niitä on varmaan enemmän kuin yksi Hugo-peli. Eikö se on se yksi Hugo-peli, mitä mä pelasin silloin lapsena? Ei niitä muita oo. Mahdotko? Se on ainut se huukapeli, mitä mä pelasin lapsena. Ei niitä muita oo olemassa. Tää. Se oli se, missä mentiin skeittilaudalle ja sitten mentiin sinne majaavan pesään. Sitten se majaava vei sun lauda ja Hugo huuti, että vittu tuo mun lauta takaat. Kauhiata kielenkäyttä. Pitääkö toi noin? Sitten se tippui sieltä vuorelta ja sanoi, että pääseekö tätä kautta Kiinaan, kun se tippuu niinku maailman läpi. Kun aika se tippuu hauska. Niin korkealta. No, noin. Nää muuta se sanoo. Mitä vittua? Voi vittu, pääsetkö? En mä muista. Onks... paskapeli. Siitä voi keimaa yli. Näköhän muuta se Hugo sanoo. Ei, Hugolla varmaan muuta asiaa on. Kyllä se jonkun sanoo, että älä kaiva nenää samalla sormella kun pelaat.
Hähän on... se on ihan hyvä tippi, ei, kun meillä on enää kauan challenget aika useampään. Mitä? No, eikö on ihan kuuma? Hetkinen! Tulee joku kuuma puku takaisin vihdoin. Ei varma. Onko se niinku ollut yhdessä kentässä vittu? Yhdessä. Yhdessä. Niin kun tää on toiseksi viimeinen kenttä kun on pelissä, niin kyllä vähintään pitää vielä tulla. No eihän, meillä on vielä villain missio. Ei, mut kun ei pättiksellä pelata enää. No mitä jos se paskahirviö saa semmosen voima? Niin, se paskahirviö mikä on yhdessä kentässä. Niin. Tunari. Häh? Oh. Näköhän... Kyllä se huuko nyt varmaan jotain muutakin sanoo. Että jossain siinä metsäkentässä saa kepistä päähän jotain puhuu korvapuustista, sen verran mä en muista. Se on hyvä. Mä en varmaan pelannut niistä mitään muut kuin sitä skeittilauta hommaa muutenkaan, kun ne muut oli niin perkeleen kinkkisiä. Nyt et vittu, enkohan niin ton voi räjäyttää täältä, niin saadaan sulle toi ajopuku. Vautsi. Nyt löytyy. Ei sentään imuri. Niin, nää on näin. Hei, mutta ajattelin enää yks kenttä tän jälkeen Batmanilla, niin sun ei ehkä vasta ikinä tarvi pistää imuripukua niska. Niin mitä näin niinku... Niin tapahtuu. Kävelepä sinne niinku, missä se on, niin mä niinku näen. Mihin? Ne on tuot äijääpä. Ei ku vittu mihin se saatana johto tossa maassa. Eiku niin tossa menee johto. Mun pitää pitää sieltä pois, niin tuo rupee pyörimään. Aa. Niin kuin tuolla menee virta. Vau. Wow. Ai nyt on tulee kato valo. Ei, ei tykkää sitten valosta ollenkaan. Se... Sähkö ei kyllä kulje näin hitaasti. Hyvin, hyvin kulke. Aika paskat generaattorit, kun on lamppu, pikkusähköt, niin vittu räjähtää kummatkin. Se on kato se tuulivoima ihan paskaa, pitäis käyttää vaan bensiini. Vanha kun on bensiini. Puhelimetkin olis paljon parempi, jos niihinkin pitäis vaan ladata bensiiniä. Mikä vitun mies tänne on? No mies. Tuli siihen. Kun mietin nyt, kun vituuttaa, kun loppuu puhelimesta akku, niin pitää laittaa sen laturiin sen sijaan, että sä vaan kävelet lähimmälle. Niin, ja käyt maksat ihan vitusti jostain bensasta. Tankkaa mulle ja... Kyllä se mun mielestä olisi parempi. Eikö menikö se vielä? Kyllä se täällä menee. Mä unohdin, että sähkö toimii näin hitaasti. Tää on realistinen peli. Ei tää kyllä oo. Kato, sähkö kuin kiitä! Ai vittu, ampuks tääkin pyssylään? Voi vittu mikä... Ne vaan vittu tunkee no pyssyt joka pojalle. Ei niillä oo supervoima, niitä supervoima on pyssy. Aa. Vähän, miten tääkin äijä niinku tappelee niissä jossain... Muussa kuin tässä Lego Batmanissa. Mä veikkaan, tää on joku Lego Exclusive. Mä googla. Mikä sen nimi? Oliko tää vaan Mothman? Mun mielestä oli kuin Killer Moth. Tää. Se kovin killeriltä näytä. Sen verran värikkäät kuteet kummiskin.